Terve! Tänään tutustutaan gua sha kamman käyttöön. Tämän näköinen kapistus, jonka avulla on tarkoitus avata kyynärvartta, vähän olkavartta ja sitten me päästään hyvin hieromaan täältä pohkeen ja akillesjänteen alueita. Ajatus on se, että kipua ei ole tarkoitus tuottaa liiemmin. Enemmän on tarkoitus irrotella faskia kalvopintoja. Lihaksenkin jollakin tasolla päästään, mutta aika vähän. Enemmän sitä kalvoirrottelua sillä tavalla kivun lievittämistä, paineen helpottamista. Toimii erittäin hyvin toimistotyöläiselle avaamaan nimenomaan tämän ranteen kyynärvarren aluetta. Seuraavaksi käydään läpi tekniikoita, miten tätä gua sha kampaa pystytään hyödyntämään. Ensimmäinen tekniikka on tämmöinen sivelytekniikka. Kevyesti irrotellaan ja pistetään nestettä kiertämään käsivarressa, pohkea-alueella, olkavarressa. Isompiakin lihaksia pystyy hieromaan tämän avulla, mutta erityisesti tommosiin hankaliin paikkoihin, pienille alueille gua sha kampa toimii erittäin hienosti. Tärkeimpänä on tämä terävä pääosa, jolla päästään hyvin irrottamaan faskia kalvopintaa. Painetaan tiettyihin kohtiin, pystytään irrottamaan kalvopintaa eri suuntiin liikuttamalla. Jos löytyy semmoinen mukava tiukka paikka, niin siinä pidetään vähän pidempään, irrotellaan. Annetaan sen paineen löysytä siitä käsivarressa, kyynärvarressa, olkavarressa. Saadaan sillä tavalla helpotusta sinne lihaksistoon. Terävämpää puolta muotoutuu hyvin tuohon. Pystytään pintafaskia sivelemään. Vähän reippaammalla paineellakin voi painaa tuohon. Saadaan lihaksiakin vähän matkaa hierottua siinä samalla. Pehmeämpi puoli käy yhtä lailla hieromisvälineeksi. Itse olen tykännyt käyttää näitä kolmea räpylämäistä osaa tänne kämmenen avaamiseen sormien väleihin. Samoin toimii tänne päällypuolelle. Samalla tosiaan voidaan mennä tänne olkavarteen asti, hierotaan tonne hauiksen puolelta, ojentajan puolelta olkapäähän asti, vähän tuohon rintalihaksen kiinnityskohtiin. Todella hyvää televisio ääressä vaikka iltaisin, niin vähän availla tuosta eri puolelta kättä. Niskaan pääsee kans tuohon painamalla vähän tuosta alaspäin. Voi mennä kevyesti tällä terävällä osalla. Löytää vähän kohtia mihin painella, missä on pahimmat jumit. Ja sitten päästään tonne jalan alueelle. Säären etuosaa. Otetaan vaikka tää räpylän isoin osa, painetaan tuohon luun viereen, nostellaan, avataan sitä säären etuosaa. Jos siinä on vaikka juoksujäljiltä vähän jumeja. Sama tänne toiselle puolelle, luun vierestä painellaan painellaan auki. Samoin voi mennä tällä terävällä päällä tuohon etsimään semmoisia makeita jumikohtia, irrottelemaan vähän se. Akillesjänteen alueelle me saadaan tuohon sillä, että pistetään tuohon kevyt sively. Akillesjänteeseen, että se on valmiina, että kohta tulee vähän käsittelyä. Saadaan vähän kalkkea pois. Voidaan ottaa tuolla pehmeällä osalla. Painaa tuosta akillesjänteen vierestä. Availlaan siitä
kevyesti tuosta akillesjänteen päältä saadaan vähän kalkkia irti sieltä. Sama pienessä venytyksessä saadaan oikein kunnolla se sieltä auki. Irrotellaan kalkkikertymiä sieltä ja avataan lihasta. Hieronnan kesto voi olla semmoista paikkakohtaisesti 30 sekunnista ylöspäin. Painetaan, nitkutellaan, annetaan sen paineen löysääntyä siitä, lihas rentoutuu, kalvot avautuu. Saadaan sinne mukava verenkierto. Mutta esimerkiksi niin tietokoneen näpyttämisen avulla saadaan aika hyviä jumeja tänne rantealueelle, niin täältä voi löytää semmosia makeita kyynärpää makeita paikkoja, mistä voi irrotella jumeja siirtämällä vähän nitkuttamalla ees taas. Irrotellaan sitä. Hyvä rutiini gua-sha-kamman käytöstä. Aloitetaan sormista, kämmenestä, availlaan tuolta tällä räpyläosalla, painellaan pahimmat paikat sieltä, pistää veri kiertäen kämmenessä, laitetaan tänne kämmen selkään, avataan sormien välejä, voidaan käydä ihan tällä terävällä osalla vähän, jos on semmoisia oikein makeita paikkoja. Mennään tuohon ranteeseen, painetaan vähän tuolta peukalon jäänteitä auki, tuolle puolelle, vähän tonne ranteen puolelle. Sitten otetaan käyttöön tää terävämpi reuna tästä, painetaan tänne lihakset auki, valmistellaan vähän tuohon varsinaiseen terävän pään käsittelyyn. Sitten ruvetaan käymään tästä pikkuhiljaa läpi rannetta, painellaan, irrotellaan. Löytyy semmoisia mukavia paukkuja sieltä, niin siinä pysytään vähän ja jumpataan ees taas. Saadaan hyvin se kalvo irti sieltä ja käsi vähän rentoutuu. Poistetaan jumea ja vältetään tenniskyynärpäitä ynnä muita ranne kyynärvarren alueen vaivoja, mitkä on hyvin tyypillisiä toimistoja tekeville ihmisille esimerkiksi. Kun on se ranne saatu käyttöön läpi, tuntuu, että sieltä alkaa vähän pahimmat paineet helpottaa, niin voidaan käydä vielä tätä olkavartta, vähän nostellaan tosta. Joko mennään tällä puolella, tai sitten päästään tähän vähän pehmeän puolen reunaan, mikä tuntuu itsestä kivoimmalta. Painellaan tosta tonne ylös asti, availlaan olkapäähän asti. Vähän joka puolelta, hauiksen puolelle mennään tonne ja käy vähän tuolla ojentajan puolellakin availemassa olkapäätä. Ja sitten voidaan käydä ihan niskaa tuolla jommalla kummalla taas näillä pitemmällä sivulla tosta. Painetaan niskasta alaspäin tuolta kevyesti. Jos oikein on makeita jumeja, niin otetaan tuo terävää osaa ja sillä rennosti painellaan tuohon lihasalueelle. Katsotaan, olisiko siellä jotain, mitä pystyisi irrottaa vähän jumia pois sieltä. Siinä pääpiirteissään sormenpäästä olkapäähän avaamisvälineitä, keinoja. Jalalle toimii ihan samalla lailla polvesta varpaisiin asti. Pystytään toteuttamaan homma ihan samalla kaavalla. Nyt ollaan tässä polvesta alaspäin hieromisvaiheessa. Lähdetään täältä jalkaterästä. Painetaan vaikka tuolla räpyläosalla jalkaterän välejä tosta auki. Käydään läpi koko jalkapohjakin voidaan tosta painella. Tuntuu ihan mukavalta saada vähän auki sitä jalkaterää itsessään. Voidaan painaa sitten, jos oikein semmonen kipeä kohta taas, niin tuolla terävällä päällä avataan eri puolilta pahimpia jumeja. Yleensä tässä pottuvarpaan välissä voi olla, pottuvarpaan ja toisen varpaan välissä voi olla semmonen mukavi jumipaikka. Sääre etuosaan taas pitkiä sivuja hyödyntäen nostellaan, painellaan
ylöspäin. Välillä voi mennä vähän kevyemmällä, nopeammalla sivellä alkuun ja sitten pikkasen tiukemmalla painamisella hitaasti tuosta lihaksen päältä ylös asti. Päästään tänne pohjealueellekin. Tuolta voidaan nostella vähän lihaksistosta ja kudoksista niin pahimpia kuonia liikkeelle. Ja tosiaan sama homma, pystytään painamaan tällä terävällä päällä tuohon, jos halutaan, niin vähän auki tätä säärtäkin. Irrotellaan sitä tuosta luusta vähän irti, saadaan pikkasen verenkiertoa lisättyä sinne. Ja sama homma tuonne akillisjänteelle, painellaan tuosta akillisjänteen vierestä. Akillisjänteen päältä voidaan pikkasen irrotella tuosta kalkkikertymiä. Hyvin yksinkertainen, helppo väline itsehierontaa. Kummasti helpottaa jumitiloja, kipuja, ennaltaehkäisee vammoja. Vältytään turhilta kivuilta. Muistetaan käyttää säännöllisesti gua sha kampaa apuna. Jatketaan tästä treeniä. Kiitos.